Oh, no.
Joo, tämä on aika, tuntuu olevan aika. Kiitos Jeesus. Isä, me kiitetään siitä, että ollaan saatu viettää jo aikaa tässä yhdessä sun kanssa. Kiitos siitä, että sä oot ollut tässä meidän mukana Pyhän Henkes kautta. Ja Herra, ollaan saatu laulaa ylistystä ja kiitosta sinulle ja noiden laulun sanoinkin kautta me ollaan saatu jo vahvistusta hengessä. Kiitos Herra. Kiitos Jeesus kaikesta siitä, mitä sä oot tehnyt meidän jokaisen hyväksi. Amen. Me halutaan tulla sun sana ääreen ja me pyydetään sitä, että Pyhä Henki voi olla tässä meidän mukana viisauden ja ilmestyksen henkenä, niin että me opitaan tuntemaan taas paremmin ja paremmin meidän Herraa ja että myöskin meidän ymmärryksen silmät voi avautua näkemään, kuinka valtava on se toivo, johon sä oot meidät kutsunut ja kuinka valtava on se perintö, josta me ollaan Jeesuksessa, Kristuksessa osallisia. Kiitos Herra. Amen. Joo, se on hyvä, että valvotaan. Mut mä luen tähän myös sitten tällaisen, joka on kans hyvä muistaa aina psalmi 121. Matkalaulu, minä nostan silmäni vuoria kohti, mistä tulee minulle apu. Apu minulle tulee Herralta, taivaan ja maan luojalta. Hän ei salli sinun jalkasi horjua, sinun varjelijasi ei torku. Katso, hän, joka Israeli varjelee, ei torku, ei ikä nuku. Herra on sinun varjelijasi, Herra on suojaava varjo sinun oikealla puolellasi. Aurinko ei vahingoita sinua päivällä eikä kuu yöllä. Herra varjelee sinut kaikesta pahasta, hän varjelee sinun sielusi. Herra varjelee sinun lähtemisesi ja tulemisesi nyt ja ikuisesti. Kiitos Herralle siitä, että hän ei nuku eikä hän torku. Että me voidaan myöskin siinä levätä, ettei sitten se meidän oma valvomisemme käy ylivoimien. Kiitos Herralle. Mutta nyt tänään niin rauhaa teille kaikille. Rauhaa, rauhaa. Shalom, shalom. Se on itse asiassa tämän illan saaran aihe. Rauhaa. Luetaan ensin tuolta Markuksen evankeliumista luvusta 4. Joo, eli siis mennään tuohon Markuksen evankeliumiin lukuun 4. Ja sieltä jakeesta 35. Ja otsikkona tässä on Jeesus tyynnyttää myrskyn. Samana päivänä illan tultua Jeesus sanoi opetuslapsille, lähtekäämme toiselle rannalle. He lähettivät kansan luontaa ja lähtivät Jeesuksen kanssa veneellä, jossa hän jo oli. Myös muita veneitä oli hänen matkassaan. Pian nousi kova myrsky ja aallot syöksyivät veneeseen niin, että se oli täyttymäisillään. Jeesus nukkui veneen perässä nojaten pään aluseen. Opetuslapset herättivät hänet ja sanoivat, opettaja, etkö välitä siitä, että me hukumme? Herättyään hän nuhteli tuulta ja sanoi järvelle, vaikene, ole hiljaa. Niin tuuli asettui ja tuli aivan tyven. Hän sanoi heille, miksi te olette peloissanne? Eikö teillä vieläkään ole uskoa? Heidät valtasi suuri pelko ja he sanoivat toisilleen, kuka tämä oikein on, kun tuuli ja merikin tottelevat häntä. Maalataan ensin meidän mielikuvituksessa meidän silmien eteen se kuva, mitä tässä tapahtuu. Jeesus sanoo, menkää, me lähdetään sinne toiselle rannalle. Ja sitten hän opetuslasten kanssa menee veneeseen ja tulee tosi kova myrsky. Pimeätä, aallot raivoaa, tuuli puhaltaa. Opetuslapset on kauhuissaan, pelkää, että he hukkuu. Mutta mitä Jeesus tekee? Jeesus on siellä veneen perässä ja nukkuu kaikessa rauhassa. Tässä on sellainen kuva, miltä näyttää todellinen rauha. Ei sellainen rauhallinen maisema, jossa ei tapahdu mitään, vaan tällainen tilanne, jossa on myrsky, aallot pauhaa, tuuli puhaltaa, kaikki on kauhuissaan. Opetuslapset pelkää, huutaa, itkee. Mutta mitä tekee Jeesus? Jeesus nukkuu siellä veneen perässä kaikessa rauhassa.
hän oli sanonut, mennään sinne toiselle rannalle. Tämä on sellainen kuva meidän silmien edessä nyt, minkä mä haluan tässä, ja mä uskon, että Pyhähenki myöskin mun kautta haluaa maalata meidän silmien eteen sellaisen kuvan, miltä näyttää se todellinen rauha. Otetaan sitten tuolta Matteuksen evankeliumista luvusta 7, jakeet 24-25. Siellä sanotaan, Jeesus sanoo, sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattava järkevään mieheen, joka rakensi talonsa kalliolle. Tuli sade, virrat tulivivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät taloa vastaan, mutta se ei sortunut, sillä sen perustus oli laskettu kalliolle. Eli Jeesus puhuu viisaasta rakentajasta, joka rakentaa talonsa kalliolle. Ja sitten hän sanoi, että tuli sade. Hän sanoi, tuli myrsky. Tuulet puhalsivat. Ne syöksyivät taloa vastaan. Mutta se ei sortunut. Eli Jeesus sanoo, tuli sade, tuli myrsky. Hän ei sano, että jos sellainen tulee, vaan hän sanoi, että se tulee. Ja näinhän me kaikki tiedetään, että meidän elämässä on aina välillä niitä sellaisia hetkiä, että se myrsky pauhaa meidän ympärillämme. Ja nyt tänään Pyhähenki haluaa piirtää meidän sydämeen ja meidän silmien eteen sen kuvan, että kaiken sen keskellä me voidaan kuitenkin olla täysin rauhassa. Se ei ole mitenkään siis ihmeellistä, että meille uskovillekin voi tulla meidän elämässä tilanteita, että myrskyt pauhaa. Jos joku on joskus uskotellut jollekin, joka haluaa uskoon tulla, että sitten kun tulet uskoon, niin sen jälkeen elämässä ei ole enää minkäänlaisia vastoinkäymisiä. Kaikki menee niin kuin ruusuilla tanssien. Niin sitten voi tietysti sanoa, että älä viitsi valehdella. Se ei pidä paikkaansa. Sellaista me ei voida luvata kenellekään, eikä sitä Jumalakaan ole meille luvannut. Mutta hän on kyllä luvannut pitää meistä huolta kaiken sen myrskyn ja pauhun keskellä. Mutta siis sade tulee. Psalmi 34 ja 20. Siellä sanotaan, monet ahdistukset. Monet. Ikävää. Ettei siinä sanota, että ihan vaan muutama joskus kerran 20 vuodessa. Siinä sanotaan ikävä kyllä monet. Monet ahdistukset. Ja olkaa ihan rauhassa, tämä kääntyy kyllä niin kuin ihan hyvään suuntaan. Ahdistukset on sellainen sana, joka tarkoittaa pahoja asioita, ikäviä asioita, epämiellyttäviä asioita, surullisia asioita, ahdistavia asioita ja vääriä asioita. Eli kaikkea sellaista ikävää. Ja sitten tässä on vähän vielä ikävämpää tämä jatko. Kohtaavat vanhurskasta. Eikö se pitänyt olla niin, että tämä kaikki kohtaa vain pelkästään niitä, jotka on tosi pahoja? Ei, kun tässä kyllä sanotaan, että kohtaavat vanhurskasta. Mutta onneksi tuossa on pilkku, ja onneksi se lause jatkuu, ja onneksi se jatkuu näin, mutta Herra pelastaa hänet joka toisesta. Ei kun, mutta Herra pelastaa hänet joka kymmenennestä. Ei kun, mutta Herra pelastaa hänet niistä kaikista. Kiitos Herralle siitä, että tuossa on tuo pilkku ja sitten tämä mahtava mutta-lause. Mutta sanakin voi seurata joskus jotain hyvää. Me monta kertaa laitetaan mutta-sanan jälkeen aina jotain sellaista, joka yrittää vesittää se, mitä ollaan sanottu sitä ennen. Mutta tässä Herra päinvastoin vesittää kokonaisen ikävän. Monet ahdistukset kohtaavat vanhurskasta, mutta Herra pelastaa hänet niistä kaikista. Kiitos Jeesus. Eli meidän vartija, meidän valvoja, hän ei nuku eikä hän torku. Hän on todellinen watchman, todellinen vartiomies meidän kaikkien ylitse. Ja se ei tietenkään tarkoita ollenkaan sitä, että me tekisi sitä työtä, mitä meidät on kehotettu myöskin tekemään.
Mutta samalla muistetaan se, että on yksi sellainen vartija, joka ei todellakaan nuku, ei todellakaan torku ja joka todellakin pystyy tekemään jotain sellaista, mihin meistä kukaan ei pysty. Ja tämä vapauttaa meidät myöskin sitten joka tilanteessa siitä, että me yritämme ottaa välillä sitä Jumalan paikkaa. Ei kannata antaa Jumalan olla Jumala. Vaikka me välillä väsymme, vaikka me välillä nukahdamme, hän ei sitä tee. Kiitos Herralle. Se on hyvä, että me ahkeroimme. Mutta muistetaan, että niin kuin Paavalikin sanoo, että olen tehnyt työtä enemmän kuin kukaan teistä, mutta en minä, vaan Jumalan armo. Jumalan armo minussa ja minun kauttani. Ilman Jumalan armoa ei kerta kaikkiaan, me emme pärjää, me emme jaksa, me emme onnistu. Mutta monet ahdistukset kohtaavat vanhuskasta, mutta Herra pelastaa hänet niistä kaikista. Yksi toinen käännös sanoo, että Herra ei anna meidän joutua tappiolle sen edessä, mitä me kohtaamme. Että Jumalan silmät vartioi ja tarkkailee kaikkia ja Jumala pelastaa eikä anna meidän joutua tappiolle minkään vastakkaisen olosuhteen edessä. Otetaan sitten tuolta Matteuksen evankeliumista luvusta 16. Sieltä jakeet 16-18. Matteus 16, jakeet 16-18. Simon Pietari vastasi, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Jeesus sanoi hänelle, autuas olet sinä Simon, Joonan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Ja minä sanon sinulle, sinä olet Pietari, ja tälle kalliolle minä rakennan seurakuntani, eivätkä tuonalan portit sitä voita. Eli mikä on se kallio, jolle Jeesus itse sanoo rakentavansa seurakuntansa, ja rakentavansa seurakuntansa sellaisella tavalla, että sitä ei tuonelan portit voi voittaa. Se on se ilmestystiedon kallio, joka Pietarille tässä on tullut ja jonka Pietari myöskin sitten sanoo. Kun Jeesus kysyy, kenen sinä sanot minun olevan, niin Pietari vastaa, sinä olet Kristus, elävän Jumalan poika. Eli Pietari on saanut ilmestyksen siitä, että hänen edessänsä seisoo tosiaankin Jumalan ainosyntyinen poika, Messias, se voideltu, jonka tehtävä on tullut vapauttamaan koko maailma synnin, syntiinlankemuksen, kirouksen, paholaisen kahleista. Mutta hän saa sen ilmestyksen kautta. Jeesus sanoo, autuas olet sinä Simon Joonan poika, sillä ei liha eikä veri ole sitä sinulle ilmoittanut, vaan minun isäni, joka on taivaissa. Eli se ilmestystieto, ilmestys siitä, kuka Jeesus on. Se on se kallio, jonka päälle Jeesus sanoo seurakuntansa rakentavansa. Ja tässä on todella tärkeä totuus. Eli mitä enemmän meistä jokainen saa ilmestystä ja ymmärrystä ja sitä Jumalan sanan antamaa valoa ja kirkkautta meidän sisimpäämme siitä, kuka Jeesus on, ja mitä Jeesus on tehnyt meidän kaikkien hyväksi? Mikä on se hänen loppuun saatetun työnsä merkitys meidän kaikkien kohdalla? Kaikkien ihmisten, mutta erityisesti sitten meidän, jotka ollaan otettu vastaan pelastus Jeesuksessa Kristuksessa. Eli se ilmestys, se tieto, se ymmärrys, mitä Jumala haluaa antaa sanansa ja Pyhän Henkensä kautta meille siitä, mitä Jeesus on kertakaikkisesti tehnyt meidän kaikkien puolesta, meidän kaikkien edestä ja meidän kaikkien hyväksi. Se on sellainen ilmestys ja se on se kallio, että kun me sille kalliolle taloa me rakennamme, niin silloin on aivan sama, minkälainen myrskystä taloa vastaan tulee, koska me tiedämme, että meidän talomme,
meidän elämämme on perustettu sellaiselle kalliolle, joka ei horju, joka ei heilu. Ja sellaisen henkilön varaan, joka on vielä luvannut pitää meistä huolta kaikkien vaikeiden tilanteiden keskellä, eikä ainoastaan sellaisella tavalla, että me siellä pärjätään, vaan niin, että me päästään niistä myöskin voittajina toiselle puolelle. Kiitos Herralle. Herra on niin hyvä. Ja tämä on sellainen, jota mä tässä rukoilen samalla, että niin kuin tuossa alussa laulettiinkin, että Herra, täytä tämä huone sun läsnäololla, täytä tämä huone sun kirkkaudella. Niin mä rukoilen ja pyydän sitä, että kun se Jumalan esille tuleva läsnäolo aina eri tavalla haluaa tulla tänne meidän keskelle, niin tänään hän voisi tulla tänne rauhan Jumalana. Että se hänen rauhansa, shalom rauhansa, saa vaan täyttää koko meidän olemuksen, kaiken meissä, kaikkien niiden tilanteiden keskellä, mitä meistä itse kukin voi juuri tällä hetkellä käydä läpi. Ja myöskin niin, että se valmistelee meitä siihen, mitä mahdollisesti on meidän edessä. Kukaan meistä ei toivo sitä, että jotain ikävää tulevaisuus toisi tullessaan. Kun me emme valitettavasti sitä tiedä. Mutta me voimme valmistautua siihen, että kun se myrsky tulee, niin me voimme seistä kalliolla. Kiitos Herralle siitä, että hän laskee tällä hetkellä sitä hänen kirkkauttansa tänne meidän keskelle sellaisella tavalla, että se tuo esille hänen rauhaansa. Hänen rauhaansa. Hänen rauhaansa. Hänen rauhaansa. Ja aivan niin kuin mä hengessäni kuulisin sen, että Herra haluaa henkensä kautta sanoa ihan jokaiselle teistä, jotka olette tässä huoneessa. Hyvin tehty. Hyvin tehty. Sinä olet minun uskollinen palvelijani, mutta et ainoastaan minun palvelijani, vaan sinä olet minun lapseni, jota minä koko sydämestäni rakastan. Ja haluan antaa kaiken aherruksenkin keskellä oman rauhani lepäämään sinussa ja sinun ylläsi. Kiitos Herralle. Sitten mennään tuohon toiseen korintolaiskirjeen lukuun 1. Ja siihen jakeeseen 19 ja 20. Eihän Jumalan poika Jeesus Kristus, jota me, minä ja Silvaanus ja Timoteus olemme keskuudessanne saarnanneet, tullut ollakseen kyllä ja ei, vaan hänessä tuli kyllä. Niin monta kuin on Jumalan lupausta, ne ovat hänessä kyllä. Siksi mekin sanomme hänen kauttaan, aamen, Jumalan kunniaksi. Kun me saadaan ilmestystä Jeesuksesta, ymmärrystä hänestä ja hänen työstään, niin me saadaan samalla ilmestystä ja ymmärrystä evankeliumista. Koska Jeesushan on evankeliumi. Hänhän on hyvä sanoma, joka on meille annettu. Ja se hyvä sanoma on se, kuka hän on ja mitä hän on meidän kaikkien edestä ja hyväksi tehnyt. Se on se ilmestys. Se on ilmestys Jeesuksesta. Ilmestys evankeliumista. Ja evankeliumi on siis hyvä sanoma. Se on aivan käsittämättömän hyvä sanoma. Se on niin käsittämättömän hyvä sanoma, että ei ihme, Paavali siellä Efesolaiskirjassa sanoi, että hän notkistaa polvensa ja rukoilee, että Herra,
anna pyhän henkes kautta minun henkeeni viisautta ja ilmestystä Jeesuksen tuntemisessa, evankeliumin tuntemisessa, Jeesuksen tuntemisessa. Ja valaise minun ymmärrykseni silmät ja myöskin hengen silmät näkemään, kuinka suuri on se toivo ja kuinka valtava on se perinnön kirkkaus, joka meillä on hänessä. Se on se hyvä sanoma. Hyvä sanoma siitä, että Jeesus tuli. Jumalan poika, ainosyntyinen poika, tulee ihmiseksi tänne maan päälle. Tekemään tyhjäksi kerta kaikkiaan kaikki perkeleen teot. Tekemään kerta kaikkiaan tyhjäksi syntiin lankeemuksen ja kaikki sen seuraukset. Kantamaan joka ikisen ihmisen syntitaakan. Sovittamaan joka ikisen ihmisen Jumalan kanssa. Lunastamaan joka ikisen ihmisen kirouksesta, synnin orjuudesta, kuolemasta, kadotuksesta, kirouksesta. Maksamaan hinnan siitä, että me saadaan elää vapaina Jumalan lapsina. Että me jokainen päästään isän kotiin. Niin että meillä jokaisella on isä taivaassa. Kukaan meistä ei enää ole orpo. Kenenkään ei enää tarvitse kamppailla itsetunto-ongelmien kanssa. Koska me olemme isän lapsia. Kuninkaallisen perheen kuninkaallisia jäseniä. Kuninkaallisilla oikeuksilla. Isän kotona. Isän pöydässä, isän sylissä, isän turvassa, isän rauhassa, varustettuna valtavilla siunauksilla, valtavilla Jumalan lupauksilla, joista jokainen on Jeesuksessa kyllä, ja joihin meille kaikilla on täydet oikeudet aina, koska Jeesus on lunastanut, ostanut meidät isän perheeseen ja antanut meille ne adoptio-oikeudet niin, että me ollaan sen saman perinnön haltijoita, mikä on Jeesuksella, Jumalan pojalla. Kiitos Herralle. Sellaiset lupaukset kaikkia meidän elämän alueita varten, jotka tyynnyttää joka ikisen myrskyn. Ja sellaiset lupaukset, että jos me niistä saamme kiinni ja jos ne alkavat todella elää siellä meidän sisimmässä, niin me voimme myöskin saada vastauksia niihin meidän rukouksiimme, joita me näiden rukoustemme perusteella, noiden lupausten perusteella rukoilemme. Ja kaiken tämä vaikuttaa Jumala sanansa ja henkensä kautta. Ja hän valvoo, hän ei nuku, hän ei torku. Hän valvoo sitä, että se hänen sanansa, se hänen lupauksensa, ne hänen lupauksensa, jotka Jeesuksessa ovat kyllä, voi myöskin jokaisen kohdalla toteutua, joka on niihin uskonsa laittanut ja joka niiden perusteella isän eteen rukouksensa tuo. Kiitos Jeesus. Ja hänen armostansa, hänen sanansa voimasta, hänen pyhän henkensä vaikutuksesta, usko tulee meidän sydämeemme. Koska sekin on hänen lupauksensa. Usko tulee. Usko tulee. Usko tulee. Usko tulee. Roomalaiskirje lupaa sen. Usko tulee. Se tulee. Se tulee. Ei sattumalta, vaan sitä kautta, että me olemme hänen sanassansa. Ja hänen sanansa on meissä. Ja hänen armostansa. Ja yksin omaan hänen armostansa. Kiitos Herralle. Kiitos Herralle. Jokainen Jumalan lupaus on hänessä kyllä. Ja jokainen niistä lupauksista kykenee tyynnyttämään minkä tahansa myrskyn. Siksi mekin sanomme hänen kauttaan. Aamen. Jumalan kunniaksi. Eli mitä me sanomme? Mitä me sanomme? Tässä sanotaan, me sanomme. Mitä me sanomme? Me sanomme aamen. No mitä se tarkoittaa, kun me sanomme aamen? Mitä se tarkoittaa? Onko se vaan sellainen
uskonnollinen sana. Totisesti. Totisesti niin on. Varmasti niin on. Näin on tapahtuva. Tapahtukoon niin. Sitä kaikkea se tarkoittaa. Totisesti. Aivan varmasti. Olen samaa mieltä. Tapahtukoon niin. Näin me sanomme. Niihin lupauksiin, joiden lupausten perusteella me rukoilemme. Niin me sanomme siihen, tapahtukoon niin. Niin tapahtuu. Aivan varmasti. Totisesti. Näin tapahtuu. Kiitos Herra. Kiitos Herralle. Ilmestys Jeesuksesta, ilmestys evankeliumista. Ja kun näitä lupauksia etsii, niin mistä niitä löytää? Niitä lupauksia, jotka puhuu siitä, mitä Jeesus on tehnyt meidän hyväksi. Mitä Jeesus tekee meidän hyväksi. Mitä Isä on tehnyt, mitä Isä tekee meidän hyväksi. Mitä me voimme tehdä, ketä me olemme, mitä meillä on, mitä meille kuuluu, mitä me voimme tehdä, mitä meidän ei tarvitse tehdä, mitä me emme Jumalan armosta saa tehdä. Kaikkiin niihin löytyy vastaukset erityisesti Uuden testamentin kirjeestä ja erityisesti Paavalin kirjeestä. Kannattaa etsiä niitä. Kannattaa kirjoittaa niitä ylös. Kuka olen Kristuksessa? Mitä minulla on hänessä? Mitä voin tehdä hänessä? Kaikkia niitä lupauksia. Millainen olen? Galatalaiskirja 5.22. Hengen hedelmä on rakkaus, ilo, rauha. Rauha. Pitkämielisyys, ystävällisyys, hyvyys. Uskollisuus, sävyisyys, itsensä hillitseminen. Tähänkin lupaukseen sanon, tapahtukoon niin, niin on, totta totisesti, tällainen olen. Tällainen olen. Ja missä kohti on sitten se paikka, missä on vähän niin kuin epävarmempi, että olenko todella tällainen, niin sitä tiukemmin sanoo, tällainen olen. Täynnä rakkautta. Täynnä iloa. Täynnä rauhaa. Olen pitkämielinen. Olen ystävällinen. Olen lempeä. En kadehdi, en kerskaa, en pöyhkeile, en käyttäydy sopimattomasti, en etsi omia oikeuksiani, en iloitse vääryydestä, vaan iloitsen oikeudesta ja oikeudenmukaisuudesta. Kaiken minä uskon, kaiken minä toivon ja kaiken minä kärsin ja kestän, vaikka välillä tulisi vähän huonoakin kohtelua, kun en sitä ollenkaan ansaitse, ainakaan omasta mielestäni. Tällainen olen. Puhutaan näitä. Profetoimme itsellemme. Puhumme sitä, ketä me olemme. Ja kaikkia, mitä meillä on. Kaikki minä voin hänessä, joka minua vahvistaa. Kaikki. Herra on täyttävä kaikki minun tarpeeni rikkautensa mukaisesti kirkkaudessa. Olen rikas antaja, kun annan, minulle annetaan. Jeesuksen haavojen kautta minut on parannettu. Olen siis terve. Kaikkia näitä lupauksia, jotka Jeesuksessa on kyllä. Ja kun me niihin sitten rukouksen kautta tartumme, niin sen jälkeen me voimme sanoa, näin on. Tapahtukoon niin. Tämä on minun. Kiitos Jeesus. Ja sitten siellä viidennessä Mooseksen kirjassa luvussa 28. Missä puhutaan siitä siunauksesta, joka on pähkinänkuoressa se Abrahamin siunaus, josta me galattalaiskirjeen mukaan ollaan osallisia. Ja sitten se luvun loppuosa on niitä kirouksia. Ja niistä me galattalaiskirjeen mukaan ollaan täysin vapaita. Mutta jos mä luen tästä alusta nyt nämä siunaukset, jotka on kuuliaisuuden siunaukset, ja ne kuuluvat meille ja juuri sinulle sen takia, että Jeesus on ollut kuulijainen. Jos sinä todella kuuntelet Herran sinun Jumalasi ääntä
niin että noudatat tarkoin kaikkia hänen käskyjään. Tämän Jeesus teki meidän hyväksemme, niin että nämä lupaukset ovat nyt sitten hänessä kyllä. Ja me sanotaan sitten siihen, että niin, totisesti tapahtukoon juuri näin. Niin Herra sinun Jumalasi korottaa sinut kaikkien maan päällä olevien kansojen yläpuolelle. Jos kuuntelet Herran sinun Jumalasi ääntä, kaikki nämä siunaukset tulevat sinun osaksesi ja saavuttavat sinut. Ja se tapahtuu, koska Jeesuksessa tämä on kyllä. Eli nämä siunaukset tulevat sinun osaksesi, ovat sinun osasi ja saavuttavat sinut. Siunattu olet sinä kaupungissa, siunattu kedolla. Siunattu on kohtusi hedelmä ja maasi sato, karjasi hedelmä, nautojasi vasikat ja lampaittesi karitsat. Siunattu on korisi ja taikina kaukalosi. Siunattu olet lähtiessäsi ja siunattu tullessasi. Kun vihollisesi nousevat sinua vastaan, Herra antaa heidän kaatua lyötyinä eteesi. Yhtä tietä he tulevat sinua vastaan, mutta seitsemää tietä he pakenevat sinua. Eikö niin? Uuden testamentin puolella sanotaan, vastustakaa paholaista, niin se teitä pakenee. Herra käskee siunauksen tulla osaksesi. Hän siunaa viljavarastosi ja kaiken, mihin ryhdyt. Hän siunaa sinua siinä maassa, jonka hän antaa sinulle. Herra tekee sinusta hänelle pyhitetyn kansan, niin kuin hän on sinulle vannonut, kunhan vain noudatat Herra sinun Jumalasi käskyjä ja vaellat hänen teitä. Ja tämän Jeesus teki meidän hyväksemme. Kaikki kansat maan päällä näkevät, että Herra on ottanut sinut nimiinsä ja he pelkäävät sinua. Herra antaa sinulle runsain mitoin kaikkea hyvää. Hän siunaa sinun kohtusi hedelmän, karjasi hedelmän. Kiitos Herralle. Karjasi hedelmä on siunattu. Elisa. Ja maasi sadon siinä maassa, jonka hän on sinun isillesi vannomallaan valalla luvannut antaa sinulle. Herra avaa sinulle taivaan runsaan aarekammionsa antaakseen maallesi sateen aikana ja siunatakseen kaiken, mitä teet. Sinä lainaat monelle kansalle, mutta sinun itsesi ei tarvitse ottaa lainaa. Herra tekee sinut pääksi eikä hännäksi. Sinä vain ylenet, etkä koskaan alene, jos tottelet Herran sinun Jumalasi käskyjä, jotka minä tänä päivänä annan sinun noudatettavaksesi. Jeesus teki sen meidän hyväksemme. Ja meille hän antoi vain yhden käskyn. Rakkauden kuninkaallisen käskyn. Rakastetaan meidän isäämme ja rakastetaan toinen toisiamme. Ja sekin me voimme tehdä hänen armostansa. Hän on rakastanut ensin meitä. Hän on rakastanut ensin meitä. Hän on rakastanut meitä ensin. Muuten meillä ei olisi minkäänlaista rakkautta. Hän on rakastanut meitä ensin. Sen takia mekin voimme rakastaa. Eikö niin, roomalaiskirja sanoo, Jumalan rakkaus on vuodatettu meidän sydämeemme Pyhän Hengen kautta, joka on meille annettu. Eli se hengen hedelmä, se rakkauden määritelmä siellä ensimmäisessä korintolaiskirjassa luvussa 13, se on jo siellä meidän sydämessämme. Me olemme jo sellaisia. Sellainen sinä olet. Sellainen sinä olet. Vaikka naapuri sanoo ehkä jotain muuta. Mutta sellainen sinä olet. Tai jos itse ehkä ajattelet itsessäsi vähän muuta. Totuus on kuitenkin se, että Jumalan rakkaus on vuodatettu sinne sinun sisimpääsi Pyhän Hengen kautta, joka asuu sinussa. Kiitos Herralle. Ja Jumalan kirkkaus, kun me muututaan kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin tuossa laulettiin. Mitä se tarkoittaa? Se kirkkaus, joka on siellä sisällä, se saa sijaa enemmän ja enemmän tulla ulos. Myöskin sieltä meidän sisimmästämme. Milloin se tapahtuu? Kun me enemmän ja enemmän saadaan ilmestystä hänestä ja evankeliumista. Kiitos Jeesus.
Eikö niin, että tämä kuulostaa aivan siltä, että tämä on liian hyvä ollakseen totta? Mutta totta se on. Sitä on evankeliumi. Se on niin hyvä sanoma, että se kuulostaa liian hyvältä ollakseen totta. Vaikka niitä ahdistuksia voi olla monenlaisia, myöskin vanhurskaalle. Mutta Herra pelastaa niistä kaikista ja on itse asiassa Jeesuksessa sen jo tehnyt. Mennään sitten tuomarin kirjaan vanhan testamentin puolella lukuun 6, jakeeseen 23 ja 24. Tuomarin kirja 6, jakeet 23-24. Mutta Herra sanoi hänelle, rauha sinulle, älä pelkää, et sinä kuole. Silloin Gideon rakensi siihen Herralle alttarin ja pani sen nimeksi, Herra on rauha. Se alttari on vielä tänäkin päivänä abiezerilaisten ofrassa. Herra on rauha, eli Jahve shalom, rauhaa. Se on hieno toivotus, kun me toivotamme rauhaa. Se on tosi hieno toivotus. Rauhaa, rauhaa. Shalom, shalom. Vielä kahteen kertaan. No mitä se rauha on? Mitä se tarkoittaa? Mitä tuo tarkoittaa tuo sana shalom? Ja kun Herra on rauha, niin hänessä on silloin kaikki tämä, mitä tuo sana tarkoittaa. Koska tämä on hänen liittonimensä. Ja hänen liittonimensä tuo esille sitä, kuka hän on. Ei pelkästään sitä, mitä hän haluaa tehdä, vaan ennen kaikkea sitä, kuka hän on. Ja sen takia tapahtuu se, mitä hän on. Se tapahtuu, koska hän on. Se, joka hän on. Hän ei varsinaisesti tee, hän on. Kiitos Herra. Ja siitä hänen olemisestansa tapahtuu asioita. Rauha, täydellisyys, turva, hyvinvointi, terveys, menestys, rauha. Levollisuus ja tyytyväisyys. Rauha ihmissuhteissa. Ja myöskin se rauha Jumalan itsensä kanssa. Sen suhteen kautta, joka meillä hänessä on, Jeesuksessa, Kristuksessa. Isän lapsina. Isän rakastettuina lapsina. Mä sanon vielä, täydellisyys, turva, hyvinvointi, terveys, menestys, rauha, levollisuus, tyytyväisyys, rauha ihmissuhteissa ja rauha Jumalan kanssa. Kun me toivotetaan toisillemme rauhaa, niin tätä me toivotetaan. Ja kun meidän Jumalamme on rauha, niin tätä hänessä tapahtuu. Hänessä tapahtuu tätä. Hänessä tapahtuu täydellisyyttä, turvaa, hyvinvointia, terveyttä, menestystä, rauhaa, levollisuutta. Tyytyväisyyttä, rauhaa ihmissuhteissa ja rauhaa Jumalan kanssa. Täydellistä rauhaa. Täydellistä rauhaa. Nyt tässä alkaa olla niin rauhallista, että mulla rupeaa jo jalat pettämään. Ihan totta. Mä menen ihan veteläksi. Tartten kohta tuolin. Ha ha ha.
Kiitos Herra. Oi kerta kaikki. Pyhä henki. Elä vaan minun koske. Koske muihinkin. Ojenna kätesi. Ojenna isä kätesi. Tämä tuntuu niin hyvältä. Ojenna muiden kyllä kätesi. Oi että. Tätä sun rauhaa. Mitä nyt vaan tapahtuu. Rauhaa. Rauhaa, rauhaa, rauhaa. Ei tarvitse mitään rauhoittavia. Kiitos Jeesus. Oi isä. Joo Herra, mä pyydän sitä, että jos jollakin on univaikeuksia, niin anna tämän rauhan nyt tänä iltana vallata. Tällaisella tavalla, että kun sinne sänkyyn menee, niin vaan niin kuin laskeutuu sellaiselle pumpulipilvelle. Jota isä sä keinotat. Ja siinä vaan nukkuu ja nukkuu kaikessa rauhassa. Kiitos, kiitos, kiitos. Kiitos Jeesus. Ja jos jollakin elämässä on tällä hetkellä levottomuutta. Oi kiitos, että tämä rauha. Tämä vaan täyttää. Se vaan täyttää niin, että niille levottomille ajatuksille ei jää vaan kerta kaikkiaan mitään tilaa. Oi kerta kaikkiaan, isä. Kiitos, Herra. Kiitos, kiitos. Sitten vielä Johanneksen evankeliumin luku 14.27. Johanneksen evankeliumin 14.27. Rauhan minä jätän teille, minun rauhani. Sen minä annan teille. En minä anna teille niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko levoton, älköönkä pelätkö. Tässä Jeesus lupaa tuon Jumalan rauhan, oman rauhansa. Minun rauhani, sen minä annan teille, näin Jeesus sanoo. Minun rauhani, minun rauhani. Minkälainen on Jumalan rauha? No se on kaikkea sitä, mitä tuossa jo tuli esille. Mutta jos se näkee oikein silmiensä edessä, niin minkälainen on se Jumalan rauha? Katsellaan sinne taivaalliseen valtaistuinsaliin. Ja me nähdään siellä valtaistuimella istumassa. Isä Jumala. Istumassa. Ja me nähdään siinä valtaistuimen oikealla puolella. Jeesus istumassa. Sellaisessa paikassa, jonne ei kerta kaikkiaan mikään paha, ei mikään levottomuus, ei mikään sellainen, mikä täällä maailmassa meitä ympäröi, voi millään tavalla ulottua. Sellaisen rauhan keskellä kaikessa omassa rauhassansa Jumala istuu, Isä istuu, Jeesus istuu. Ja hengessähän me olemme siellä. Eikö niin? Meidät on yhdessä Jeesuksen kanssa herätetty. Ja yhdessä hänen kanssaan asetettu taivaallisiin. Siellä me olemme. Siellä me olemme. Hengessä. Siellä sinä olet. Hengessä. Isän rauha. Isän rauha. Isä, joka kuitenkin näkee ja tietää kaiken. Myöskin kaiken sen, mitä maailmassa tapahtuu. Kaiken. Ei se hänelle ole piilossa. Hän tietää se. Hän tietää kaiken. Mutta se ei vaikuta hänen rauhaansa. Kaiken sen keskellä, mitä hän tietää, mitä hän näkee. Vaikka se olisi kuinka levottomuutta aiheuttavaa, vaikka se kuinka haluaisi tuoda kaikkea rauhattomuutta taivaaseen, vaikka se kuinka haluaisi sieltä varastaa sitä kaikkea hyvää ja siunausta. Mutta se hänen rauhansa, se hänen taivasten valtakuntansa läsnäolo ja
ominaisuus, joka on vannuskautta ja rauhaa ja iloa Pyhässä Hengessä, vaan täyttää sen paikan sellaisella tavalla, että ei mikään siitä, mikä täällä maailmassa meidän keskellä ole, on, voi millään tavalla koskettaa tai vaikuttaa siihen hänen rauhansa. Ja hän tietää. Hän tietää, mitä hän on sanonut. Hän tietää, mitä hän on luvannut. Hän tietää, mitä on tulossa. Hän tietää, mikä on se loppulause. Hän tietää, mitä tarkoittaa, että kerran kaikki luodaan uudeksi. Ja kerran kohtaa aika, jossa ei enää ole aikaa. Alkaa se iankaikkisuus, johon Jeesus omalla verellänsä on meidät kaikki ostanut. Hän tietää. Hän tietää, että jokainen lupauksista on Jeesuksissa kyllä. Hän on luvannut, että jokaisen niihin me voimme sanoa, tapahtukoon niin. Hän tietää, mitä hän on sanonut. Hän tietää, mitä hän on luvannut. Hän tietää, mitä hän on tehnyt. Hän tietää, mitä hän tulee tekemään. Hän tietää, että minkä hän on sanonut, se tapahtuu. Koska se, minkä hän sanoo, se tapahtuu. Hän ei voi valehdella. Hän ei ole niin kuin ihminen. Hän tietää, että kun hän sanoo, se tapahtuu, se on kyllä. Ja siihen tulee aamen, koska hän on sanonut. Hän tietää. Hän tietää, että kun hän puhuu, niin se tapahtuu. Ja hän tietää, että hän on jo puhunut. Hän on jo antanut kaikki lupaukset, kaikki sanansa, kaiken sen, mitä hän on tehnyt kerta kaikkiaan. Ja Jeesuksessa se on kyllä. Sellainen on hänen rauhansa. Sellainen on hänen rauhansa. Hän tietää. Ja hän valvoo. Että kaikki se, mitä hän on sanonut, kaikki se, mitä hän on luvannut, kaikki se tapahtuu. Häntä ei hermostuta. Ei voi tulla sellaista tilannetta, että hän hermostuisi. Ei tule sellaista tilannetta, että hän menettäisi rauhansa. Ja hänen rauhansa on sinun rauhasi. Shalom, shalom. Kiitos Herralle. Hänelle ei tule yllätyksiä. Hän ei erään aamuna hätkähdä. Ja sanoo enkeleille, mitä täällä tapahtuu? Nukahdinko? Mitä on meneillään? Ei, hän ei nuku, hän ei torku, hän ei ylläty. Hän on kaikessa rauhassa. Ja hänen valtakunnassansa kaikki on hyvin. Se on täynnä vanhurskautta, rauhaa ja iloa Pyhässä Hengessä. Ai että se oli hyvä tuo vanha laulu, ilolla sinusta iloitsee. Kiitos Jyrki. Se oli niin hyvä. Hän iloitsee sinusta ilolla. Eikö tunnu hyvältä pysähtyä vähän märehtimään ja ajattelemaan tätäkin ajatusta? Hän iloitsee sinusta ilolla. Ja vielä riemulla riemuitsee. Ja se on ihan sananmukaista. Näin hän sanoo. Niin löytyy. Ilolla iloitsee, riemulla riemuitsee. Isä itse. Hän taitaa aina välillä nousta siitä valtaistuimeltansa. Joo. Aina kun hän katsoo sinua ja muistaa sinut, hän alkaa iloita. Ja Jeesus pyörähtelee muutaman mukavan pyörähdyksen. Niin että hänen viitansa liepeet hulmua. Sen hän teki täällä maan päälläkin, miksei taivaassa. Ai että, aivan mahtavaa. Että isä ei pelkästään istu valtaistuimella. Hän ilolla sinusta iloitsee. Mutta siinä rauhassansa, mistä Jeesus puhuu ja jonka hän on meille antanut, se oli se rauha, jossa rauhassa hän siellä myrskyn keskelläkin nukkui. Hän oli sanonut, mennään sinne toiselle rannalle. Hän tiesi, että se toteutuu, koska hän oli sanonut. Siksi hän nukkui. Mitäs tässä hermoilemaa? Puhaltakoon myrsky, mutta kun minä sanoin, että me mennään sinne toiselle rannalle, niin sinne me mennään.
No opetuslapset eivät ole siitä ihan niin varmoja. Mutta kiitos Herralle, että kun opetuslapset sitten Jeesuksen herättää, niin Jeesus ei ensin nuhtele, vaan hän ensin tyynnyttää. Ja sitten hän muistuttaa, että taisin muuten sanoa jotakin. Mutta Jeesus on siis siinä rauhassansa, että hän sanoi ja hän tiesi, että mitä hän sanoo, se tapahtuu. Ja sitten kun se myrsky on siinä heidän ympärillään, ja kun hänet siihen sitten herätetään, niin sitten hän taas sanoo. Ja sitten se myrsky tyyntyy. Kiitos Herralle. Eli jokainen Jumalan lupaus on Jeesuksessa kyllä. Eli menkäämme toiselle rannalle. Ja kun se myrsky tulee, niin silloin me nousemme ja teemme niin kuin Jeesus. Ja sanomme, niin tapahtuu. Tapahtukoon niin. Totisesti. Näin täytyy tapahtua. Koska Jumala on sanonut. Kiitos Herra. Jeesus tiesi, että jokainen lupaus on kyllä, ja myrskyn keskellä hän muistuttaa siitä lupauksesta, jonka varassa hän lepäsi. Sitä on Jumalan rauha. Rauhaa, rauhaa. Shalom, shalom. Eli se kuva meidän silmien edessä Jumalan rauhasta on myrsky, jonka keskellä me lepäämme. Kiitos Herralle. Se on vielä vähän samalla tavalla niin kuin sellaisessa kertomuksessa sanotaan. Mies etsi itsellensä taulua, joka kuvaa parhaiten rauhaa. No hänen eteensä tuotiin sitten kaikenlaisia maalauksia, joissa oli toinen toistaan rauhallisempia maisemia. Mutta yhtäkään niistä hän ei valinnut. Mutta hän valitsi sellaisen taulun, jossa oli myrsky, niin kuin tuolla järvellä. Kova myrsky, kova tuuli, kova puhallus, synkkiä pilviä. Mutta sitten siellä taivaan rannassa näkyy vuoria ja siellä näkyy myöskin auringon kajoa. Ja sitten kun sitä taulua katsoo oikein tarkkaan, ja tämä oli se mihin tuo mies katseensa kiinnitti, että siellä taivaan rannassa, siellä vuoren rinteellä, kallion kolossa, kalliolle rakennettuna, oli pienen linnun pesä, jossa pieni lintu kaikessa rauhassa, kallion kolossa, hautoo munia. Sen hän valitsi. Se kuvasti hänestä rauhaa. Amen. Rauhaa, rauhaa. Kiitos Herralle. Isä, me kiitetään siitä, että me saadaan elää tässä sinun valtakuntas rauhassa, joka tosiaankin ympäröi meitä, täyttää meitä aivan tälläkin hetkellä. Kiitos Isä sun läsnäolosta. Ja Isä, mun rukoukseni on se, että tämä rauha voi
voi jäädä meidän kaikkien ylle lepäämään ja vaikuttamaan meidän sisimmästä ja vaan lisääntyä ja kasvaa ja vahvistua. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus, että sä oot varmistanut sen, että me voidaan rakentaa meidän talomme kalliolle. Ja että me voidaan joka ikisessä tilanteessa, Herra, sun lupausten mukaisesti vaan sanoa, tapahtukoon niin. Ja niihin lupauksiin tarttua uskossa rukoillen. Kiitos Jeesus. Jeesuksen nimessä. Ja Herra, mä haluan vielä tässä sun välikappaleena siunata jokaista, joka on täällä. Herra, sillä siunauksella, jolla sä oot meitä kaikkia siunannut heti silloin, kun sinä astuit sinne isän tykö. Ylösnouseena, kuningasten kuninkaana, Herrain Herrana. Suorittamaan sen ensimmäisen ylimmäispapillisen tehtävän sillä taivaallisessa kaikkein pyhimmässä. Ja sen jälkeen ikään kuin kääntyä kaikkien meidän puoleen. Ja ojensit sinun siunaavat kätes meidän kaikkien ylle. Ja puhuit meille sen siunauksen, jota siellä vanhan liiton puolella ylipappi luki kansan ylle. Mutta me otetaan se täällä uuden liiton puolella vastaan sellaisella tavalla, niin kuin se sinussa on. Herra siunaa meitä, Herra varjelee meitä. Herra on valistanut kasvonsa sinulle ja Herra on sinulle armollinen. Herra on kääntänyt kasvonsa sinun puoleesi ja Herra on antanut sinulle rauhan. Ja se on tapahtunut isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Amen. Kiitos Jeesus. Amen. Kiitos Herralle.